Olemme tässä Mäki-Matin alueella vaalikahveja tarjoamassa ja kohtaamassa ihmisiä kristillisdemokraattien sanomalla. Ja täällä on Timo tuossa sanoi ja minä, että muutamia kuppeja on kahvia mennyt ja pieniä keskusteluja tässä tullut. Ja tässä on vielä tämmönen hyvä Mäki-Matin perhepuistokin, niin omat lapset on silleen nyt leikkimässä kun vaalityötä, niin siltä tultiin tekemään tähän vaalityötä. Nämä on tärkeää, että tämmöisiä puistojakin löytyy tuolta meidän kaupunkialueelta ja kaikkialta muualta, että lapset pääsee leikkimään, että ne saataisiin sitten pelikoneilta ja muuta pois. Nämä on hyviä paikkoja. Pitää olla ulkoilua ja happea. Olla kiitollinen. Kyllä. Ja siihen on piettävä huoli, että näihin on rahaa. Ja näihin perheen kaikkein. Tämähän tuo myöskin työpaikkoja nämä puistot, sillä on puistotateja ja muita. Ja se on kanssa, niin kaikki tämmöinen on tärkeää. Kyllä. Ja tässä on tämmöinen hieno pinssikin tuossa rinnassa, että valtuusto. Kyllä. Ei muuta kuin hyvää viikonloppua kaikille siunosta. Tämmönen hieno KD-kuppi meillä on täällä. Jos tänne sattuu tulemaan nyt, niin saa KD-kahvia. Tosiaan ehdokkaita ollaan Timon kanssa tässä. Tehdään pari viikkoa vielä vaaleihin ja ollaan erittäin otettua, jos meitä äänestetään, mutta ääni KD-puolueelle niin tarkoittaa sitä, että kristillisdemokraattien arvojen pohjalta viedään asioita eteenpäin Jyväskylän kaupungissa ja hyvinvointialueella. Ei muuta kuin siunausta.